Profeettojen elämä. Jeremia oli Anatotista, ja hän kuoli Egyptin Tapnaissa kansansa kivittämänä. Hänet haudattiin Faaraon palatsin alueelle, koska egyptiläiset piti häntä suuressa arvossa, sillä he olivat hyötyneet hänestä. Sillä hän rukoili, ja myrkkykäärmeet jättivät heidät. Ja vesihirviöt, joita egyptiläiset kutsuivat nimellä Nepto, ja kreikkalaiset krokotiileiksi. Ja ne, jotka olivat Jumalalle uskollisia, rukoilevat tuossa paikassa tänäkin päivänä. Ja sen paikan maan tomulla parannetaan käärmeen puremia, ja me olemme kuulleet Antiokuksen ja Platomeuksen lapsilta, vanhoilta miehiltä, että makedonialainen Aleksanteri, seisottuaan profeetan haudalla ja itse todistaneensa hänen ihmeitään, siirsi hänen jäännöksensä Aleksandriaan ja asetti ne asiaan kuuluvalla kunnioituksella piiriin ympäri kaupunkia, ja koko käärmelaji pysyi poissa kaupungista. Ja samoin krokotiilit joesta. Ja samaan aikaan ilmaantuivat ne käärmeet, joita kutsutaan nimellä Akolai, joka merkitsee taistelija käärmeitä, jotka hän toi Peloponnesoksen Arkoksesta. Sen tähden niitä myös kutsutaan nimellä Arkolai, joka merkitsee onnekkaat Arkoksesta. Sillä kaikkea hyvää he kutsuivat sanalla Laija. Jeremia antoi Egyptin papeille merkin, että oli määrätty, että heidän kivijumalansa järkkyvät ja sortuvat maahan neitsyöstä syntyvän vapahtajan kautta. Sen tähden tähän päivään saakka he kunnioittavat syvästi ajatusta syntyvästä neitsyöstä. Ja he asettavat lapsen kehtoon palvoen, kun kuningas Ptolemaios tiedusteli tästä asiasta. He sanoivat, se on ikivanha salaisuus, jonka pyhä profeetta on antanut meidän isillemme, ja meidän tulee odottaa tämän salaisuuden täyttymystä, hän sanoi. Ennen temppelin valloittamista tämä profeetta otti mukaansa liiton arkin ja siihen kuuluvat esineet, ja antoi ne kallioon nielaistavaksi. Ja niille, jotka seisoivat vierellä, hän sanoi, Herra on poistunut Sionista taivaaseen ja tulee takaisin jälleen voimassaan. Ja tämä on oleva teille merkkinä hänen tulemuksestaan. Silloin kaikki pakanakansat palvovat puukappaletta. Ja hän sanoi, tätä arkkia ei tuo esiin kukaan muu kuin Aaron, eikä yksikään papeista tai profeetoista avaa sen lain tauluja, paitsi Mooses, Jumalan valitsema, ja ylösnousemuksen arkki nousee ensimmäisenä. Ja se tulee ulos kalliosta, asetetaan Siinain vuorelle, ja kaikki pyhät kokoontuvat sinne odottamaan Herraa. Ja pakoon vihollista, joka haluaa hävittää heidät. Hän asetti sormellaan tuohon kallioon sinetiksi Jumalan nimen. Ja se näytti kuin raudalla tehty kaiverrus.
ja pilvi peitti sen nimen, eikä kukaan tiedä sitä paikkaa, eikä kykene lukemaan sitä nimeä siihen päivään tai täyttymykseen saakka. Ja tuo kallio on erämaassa, missä arkki oli ensimmäiseksi, niiden 2 vuoren välillä, joilla Mooses ja Aaron lepäävät. Ja yöllä on oleva tulen kaltainen pilvi, aivan kuin muinaisina aikoina. Sillä Herran kirkkaus ei milloinkaan katoa hänen laistaan. Ja Jumala antoi tämän suosion Jeremialle, että hän saattaisi tämän salaisuuden täytetyksi, että hänestä tulisi Mooseksen työtoveri, ja he ovat yhdessä tänäkin päivänä.